Joo, sitten yksi ensimmäisiä tapaamisia tai ihan alkuvaiheen tapaamisia oli, että me lähdettiin pyöräilemään. Eli mä en ollut silloin omalla pyörällä paikalla, että mä lainasin Ossin äidin pyörää. Ja lähdettiin sitten ihan yleiselle pyörätielle. Ossilla oli itse asiassa silloin vielä apupyörät, hän polki niin lujaa, kun apupyörien kanssa pyörää pystyy ajamaan. Ja homman nimi oli se, että me oltiin poliiseja, jotka ajo takaa roistoja, jotka oli varastanut sammakoitten pyörän. Eli tämä homma lähti käyntiin sillä tavoin, että mun täytyy sitten kysyä ensimmäisenä Ossin opastuksella, että mikä teillä on hätänä. Ja Ossi otti sitten alkuun sammakon roolin siinä ja vastasi, että roistot varasti meidän pyörän. Ja sitten Ossi sanoi, että me ollaan poliiseja ja lähdettiin sitten yleistä pyörätietä pitkin ajamaan. Ja niin kovaa kuin ylipäänsä ääntä lähti, niin puupaa kuului sieltä pikkukaverin suusta. Ja mulla oli vähän sellainen olo, että haluanko mä olla tässä vai pitäisikö mun vajota jonnekin maan alle, mutta jatkettiin sitten sammakoitten pyörät varastaneiden rosvojen takaa ajoa ja kyllä me varmaan saatiin ne kiinnikin sitten loppujen lopuksi. Varmasti saatiin.